Minun muistelus on äppelin ympärin. Historia tuli takaisin minulle, kun mie sain yhden punaisen äppelin ja syöin sen. Mie olen kasunut ylös kentässä muodin, faarin ja 2 sisarten kanssa. Ämmi ja äiji asuttiin kans yhden ajan meidän huoneessa. Meillä oli maapruukki ja kun me olimme lapset, ei ollut niin paljon kaikista niin kuin nyt. Kentässä asui kans yksi äijä, mikä oli postiäijä. Hän pruukais usein lähteä Kadikasniemelle ja ostat ruokkaa ja muut. Sen oli hän tehnyt tällä kertaakin. Kun tuli takaisin, oli ostanut yhden kassan amerikaanu äppelin meille lapsilla. Tämä oli yksi aika, missä ei ollut niin paljon omenat taikin makkeita lapsilla. Me tulimme niin iloiseksi, mutta tiesimme, että hävymme odottaa jouluksi ennen kuin saamme syötäneet. Mie kävin usein ruokakellarissa ja tyhä haistoin ne äppelit. Mie tiesin, että kun joulu tulee, silloin saamme syötäneet. Historia muistelee vähäisen, kuinka paljon se tehi minun kanssa, se äppelikassa. Mie ajattelen usein sen historian ympärin ja mie saatan täppää kans muistat, mitä maku äppelissä oli. Mie olen tutkinut tämän ympärin ja näen, että elämä on muuttunut. Täppä saapi ostaa kaikki mitä haluaa. Mie näen kans, että se pitää olla enämpi ja enämpi ennen kuin lapset täpänä tullaan iloiseksi. Nyt on paljon omenat ja makkeita kaupassa koko ajan. Se on tyhä valittat. Historia on tehnyt, että mie olen laittanut minun familialle oman traditionit jouluna. Pitää olla ruokkaa meille, mitä me emme syödä joka päivä, että meille on oman traditionit.